täällä. Täällä ollaan tuttu maisema, vaikka on muuttu aika paljon. Täällä on joku myrsky pyörähtänyt puutasikin sukin. Joo. Eteenpäin. Kato, sorsa poikin. Kuikka. Kuikka poika. Vettähän tämä aika sopivasti. Joo. Kato. Mä oon laitettu tällainen lehtikuumeen. Noniin. Seuraan pitää hyttyset loitella. Mistä haluat nyt? Nyt voi sanoa, että kohteessa. Vesiannat roi aika just sopivasti. Ja ei ku kalaan. Etelämmis elää huito. Ota ohvi. Huidonpas. On meinaan kaveri. Rannalla on ajoa. Eka heitto. Auki. Aika hyvin. Mä heittän ne rakkeet aika hyvin. Tälle mikroitiva. Heittoprosentti 100. Seuraava. Voi vaan enää haavisot tilaa.
Ei kuvan. Tärkkävä. Jos tässä puuneessa on vähän syvempää vettä, lähdetään kokeilemaan siihen. On lippa käydessä. Toivotaan, että ei ole hauska. Aletaan huiskomaan joen. En mä sano kala, tää on lahna. Eiku, mikä tää on tää? Täynävä. Kai sekin kelpaa. Ootte kuin iso? Ei tää iso. Tällä ei sit päästä pois. Häh? Ootte sit päästä pois, siitähän sä ainakin pitäisit kasannut, että se on ison. Tuossa kamera on siinä takanassa. Näin. No. Takanassa. Puussa. Ha. Se on iso. Sieltä se nostaa tuolta keskeltä pois. Sieltä kyllä. Ihmisen takia. Tämä. Hieroa tätä. Hieroa tästä. Mennään vähän tuohon ylös. Häh? Mennään vähän tuohon ylös. Ei vaan. Niin tosta pääsee kohta liikunnan. Eikö sitä auttaa? Mitä? Eikö sitä auttaa tästä lähellä? Sinne on mennyt. Ahvenhan se siinä. Lähtee kohta nukkumaan, kun alkaa aurinko nousta. Mitä?
on kosken pauhe. Ihanasti tuulee. No. Ei oo petö ketään. Siitä aletaan kalastamaan. Astetta kovempaa hattua tarjolla. Joo. Ei kun kalat. Sille kävi niin, että se kirjolohi muuttui hauveksi. Ei se aina kirjolohi. Ei.
kuuma. Joku kivisi. Kesäyö parhaimmillaan. Kun tää pistää purkkiin, niin talven kylminä öinä on hyvä katsella. Mentiin metsään. Eikö löy polku? Onko se tästä? Jo tästä jostain. Tuossa jotain kuusen kohdalla aukko. Oliko se siinä? Ei. Joku polun tapainen tässä on. Joo, pääseeköhän täällä, kun on näitä puita vähän. Saavumme suolle. Lätslä. Ai, kun ihana tuoksu. Tää porot kävin. Kohden näkyy. Tuulee onneksi. Ei, melkein tuli aivastus.
Häh? Oh. Ei oo hyttys, mut on paar. Melko varma. Hillaa on, lakkaa on. Mitä tää on? Pari viikkoa vielä sit vois tulla syömään. Ämpäri tolkuun tulee. Siinä on vene. Kyllä se veden pitää sisälle. Ei nyt ihan hirveellä laholla. Ei se varmaan ole siitä paljon muuta. Voisi olla vähän pehmeämpi olla. Tuossa on se saattanut kestää vaikka soppa. Voisihan se saattanut. Nämä avaimet paino niin paljon. Ei se kestä. Se on varmaan aika lahoa. Tällainen. On se toinen vene. Lumpeet kukkii. Joo. Ja sit lähti. Kattois kuin äijänkään. Mitäkö sinne heittää? No niin, eka heitto ja kala. Tämmönen parikiloinen hauki. Onko niin iso se? No, se on tuolla lumpeis kiinni. Onko mulla enää kala ainakin? On se siinä se kala, mutta kun... No niin. Toinen on vieressä. Tossa jo. Siinähän se. Otas me ylös nää mukaan. Eikö sisäs halunnut? Joo. Oho. Yritti vielä ottaa, nostin ylös. Oon tossa viimeisen lumpeen lehen alla varjossa. Saitte? Ei, se on pian. Onko se niin pian? Ihanasti oot vähän aikaa paikoilla, niin tiedät olleesi. Sure, correcto.
vähän kauempaan osu. Kaikkiakin. Ei. Ohi löi. Ensimmäinen. Tapetti. Eli jau. Eilasta.
Niin. Asuttaaks noin puoli? Ei taas kuin sama. Onpa kuulua. Liian nopeasti tuo matala. Ette lippaa vai jutu? Mitä on ihme? Tää otetaan meiltä. Minä jo siinä. Voin mä otan. Ei sitä häntä. Perkele. Häntä varas. Oho. Mikä siinä?
Aha. Ahven. Ihan varma, että hauki tulee, mut... Olen ihan varma, että hauki tulee tosta, mut ahven. Joko heitä lahven? Ja syvällä. Kuitenkin. Venta. Ottaa se pohjat kiinni. On. Onpa semmosi tukki.